Chili, terve! Pahdettu habanero siipikastike. Poppa mies. Ja jos et oo kanavaa aikaisemmin kattonut tai näitä poppamisvideoita nähnyt, niin kerrottakoon vielä, että poppamies siis sponssaa minun kanavaa ja nyt viime paketissa laittoi muutamaakin siipikastiketta ja tässä niistä toinen, eli pahdettu habanero siipikastike ja hot lukee tässä, että pitäis olla tulista. Ainesosina vesi, pahdettu habanero 17.6%, sokeriruoko, etikka, porkkana, margariini, sipuli, suola, sokeri, sitruuna, mehu, valko, sipuli, inkivääri ja säkeyttämisaine. Ja lukee tosiaan hot tuossa, että pitäisi olla nyt sitten tulista kastiketta ja lukee vielä ohjeena, että mausta kypsät kuumat siivet kastikkeella ennen tarjoilua tai käytä tippinä. Sopii myös siipien tai muiden kanan osien valeluun grillissä tai uunissa. Ja kastiketta voi laimentaa lisäämällä margariinia, esimerkiksi 1/4 juoksevaa margariinia lisättynä tekee kastikkeesta medium tulisuutta vastaavaa. Mutta maistellaan ihan, tai siis tehdään siivet ihan laimentamatta, niin saadaan sitä tulisuuttakin sieltä. Ja niin kuin aina, niin tietenkin me maistellaan tätä alakuu ihan paljaltaa, että saadaan vähän sitä makumaailmaa ja pikkusen myös sitä, että kuinka tulista tää on, niin tietää vähän arvioja, että minkä verran sitten laittaa niihin siipiin. Tietenkin sen mukaan, mikä sulla oma toleranssi tulisuuteen on, niin laitetaan. Jännä tuoksu. En tiedä olisiko se tuo inkivääri tai joku, mikä täällä tuoksuu. Hankala sanoa, mutta ihan mukava on tuo tuoksu kuitenkin. Ja upsista. Aika juokseva näkyy oleva. Ei sinällään mikään huono asia, mutta kannattaa varoa sitten, kun tuota käyttää, ettei vahingossa lorrauta sitten sitä liikaa. Oikein on hyvä makuinen. Tämä habanero tulee niinku varsinkin jälkimakuna tulee täältä. Että ei maistu ihan heti se habanero tuossa, mutta tosiaan tulee jälkimakuna. Ja vaikka tässä lukee, että hot, niin ainakin minun makkuun saisi olla kyllä tulisempaakin. Mutta niin, tuo tulisuus tulee tuolta niinku vähän silleen jäljestä käsin, että ei alakun ei kyllä ei polta tosta, ei tää polta ollenkaan, mutta siis tulee tosiaan pikkusen jäljestä käsin. Mutta niin oikein on hyvä makunen. Täältä kyllä tuo nyt niin toisen kerran maisto, niin nyt mä saan tämän sitruunankin täältä maistan. Täällä oli ainesosana sitruunamehua, niin nyt maistan sen selkeästi. Ja tosiaan tuo habaneron maku tulee sitten vähän jäljestä käsiin, ei siis sinällään ollenkaan huono asia, mutta että se tulee sitten niin kuin jälkeenpäin, niin on oikeinkin hyvä sitten, että se saa vähän erilaisia makuja, että alakuun tulee toista ja sitten vähän toista. Ei siinä. Lähdetään paistamaan seuraavaksi siipiä. Ja niin kuin aina silloin, kun tehdään tuommoisilla hyvillä kastikkeilla siipiä, niin totta kai ihan el naturelle, eli ihan maustamattomia nämä siivet pitääkin olla, että saadaan sitten kunnon makua sinne. Siinä nyt ei tämä sen isompia ohjeita tarvitse, jokainen ne paistaa siivet. Se ei siihen kypsyys- ja rapsakkuusasteeseen, kun haluaa, niin ei varmasti sen kummemmin tarvi siipien paistamisesta mitään ohjetta tehdä. Sielläpä ne siivet on paistunut, niin sitten tätä vaan oman maun mukaan, niin
kaajellaan tänne siipien päälle. Voi tosiaan käyttää dippinäkin halutessaan, mutta näin sitä nätti tulee, kun kaatelee suoraan tänne siipien päälle. Ja sitten ruvetaan maistelemaan, että miltä ne siivet maistuu. Nämä on aika kuumia vielä, niin ei polteta pikkusuuta. Joo. Oikein on hyvä. Ja asiassa saa laittaa vielä reilummin tätä kastiketta. On kyllä vimosen päälle hyvää. Ja varmasti toimii tosiaan rillissä siis en osaa puhua. Varmasti toimii myös, kun rillissä rillaa kannaa, niin kun valelee siinä rillauksen aikana, niin riittää hyvin toimii sitenkin. Ja miksei myös, niin kuin jos laittaa vaikka kastikkeeseen, jos tekee jotakin kanakastiketta, niin olen käyttänyt aikaisemminkin tommosia siipikastikkeita sitten ihan kanakastikkeen tekemiseen, niin toimii silläkin oikein hyvin. Ainoa miinus, että saisi olla tulisempaa, mutta muuten on ihan tolkuttoman hyvää. Kiitoksia poppamiehelle. Ja minä jää syömään näitä, niin käykää te sillä väli ostamassa tuota. Minä olen Chili Ile ja ei se puhuta pahasti.